Tonnikö komia on? Saatana, että on punainen vatta. Ja vasta uinut tämä. Oh. Vittu, en oo näin punaista. Tuo on muuten, tuolla kaalla niin se 3-4 kiloa. Joo, joku 2 paloa. Niin, siinä rajoilla. Ei, 23 kiloa mille. Meina. No oothan se nyt enempi. Totta se on 80. Ainakin. No onhan noin pätkälle poika. Mun kaveri. Tuo on pikku reikä. Häh? Tuo tuli muuten videolla. Tuli. Tuo eläinrääkkä. Mä enää lyö perkele. Käy jo kipiä. Yrki kipiönä kun käy kalaa. Vitun ripuliramähän. Tuosta Tuo on jo hyvä kone. Kehen siinä on toinen perässä vittu. Siinä on se pikkunen kato perässä. täältä älä pistää, kun vähän vittuu nämä kalat täältä. Mitä vittu se kuvaaminen?